Tervehdys, on Hoimuter ja kuka? Lutupää. Ja Osina. Ja okei, tänään pelataan vaikka... Joo, vähän... Mulla ei mene ikinä yhtään nopeasti. Mä en tiedä miten sulla aina menee niin nopeasti. Se on mobiililla. Joku tyyppi oli sille, että se laittoi niinku tiiltä sen päälle. Ja se toimi, joku tyyppi. Toimiko se vaan tällä blogilla? Ja mun hahmon kävelylle kävi. Tää mun hahmo. Mitä? Niin nopeasti. Mä oon painanut tosta vielä. No kyllähän kaikki sitä painaa. Joo. Mitä rakennetaan tänään? Rakennetaan joku bootti. Millainen bootti? En mä tiedä. Tää on semmonen vähän pienempi, kun mä oon tästä semmoista vähän ei niin isoa. Oh, hello yeah! Meidän kansi tehdä semmonen niinku sellaisia. Tehdä vaikka tähän korkunen. Ai. Nyt sitä voi enää avata, niin sä et saa niitä enää. One knows I am king of YouTube. Mitä noi kakuuta? En mä tiedä, mulla on vaan tämmösiä. Kakkua. Kato miten paljon kakkuu mulla. Allutubes avaa yhden kakku. Siihen. No niin. Nyt lähtee. Donichi peli. No nyt otetaan hittiä. Joo, nyt sulla on vähän pahemmat ongelmat siellä. Ei! Mä oon tässä etupuolella. Tässä tuolille kävi! Miksi se punainen? Ei tää kohta menee rikki. Ei kyllä. Nyt me ihan, sä oot täällä suojassa. Ei! Mitä sä teit? Mä pystyn kiipeille. Mä oon kyllä vielä täällä. Ei ota siellä, pystykö? Mä yritän juosta sinne, pystyn mä boostaa itteeni. Pysty. Ei! Joo. Oota siellä paikassa, mäkin tuon sinne. Oi, ei! Yes! Ei! Tänne. Kiinni taat. Sun brainrotit on katolla. Muinulle. Kakkua paljon. Kakkua. Lähtee. Ovena. Anna sulle vielä yhden. Lähtee Mini. Kakku. Y. T. Nyt. Meillä kyllä itä mennä, mutta ihan sama. Täällä mä voin ottaa vielä tuosta. Nyt katsotaan toimii. Oho. Mä näen miten tää pystyy liikkumaan. Donichi-peli. Milloin tulee? Ei. Yksi meni Donichi-peli. Milloin rikki tulee? näistä. No ei se haittaa, meillä on vielä 2. Yksi meidän on punainen. Hui, okei. Donichi-peli. Milloin se tulee? Me kaikki haluaa Donichi-peliä. Jees, mä voitin rehellisesti tän pelin. Ei mun kakku! Sai minun! Hyvästi kakku! Mä sanon tuota siitä.
Moikko! Koska mä menin mapiin. Äijä, oot sä mennyt mapin alapuolelle? Kiitos kun katsoit tämän videon. Se on moi moi!